No niin, tuli tämmönen pienellä laitolla oleva taunus hommattua tosta tutulta, että jos tän talviautoksi leipois, että näin kun leimaahan tässä on vielä ensi kesään asti, että tämmönen vähän siinä on lommoa ja vähän lommoa siellä täällä ja mutta leimaa kuitenkin ja se on täällä on tää pahin juttu, että tää on puuhun ajettu, niin tää pitäisi nyt tänään koittaa vähän oikoa ja tästä tämä rälläköity pois, se on tuossa nuo palaset. Ja se oli se, että tämä nostin, niin ostanut kolaroituna pelkästään moottorin takia. Ja ottanut moottorin tästä pois ja mä sitten ostin tämän loppuhylsyn. Ja tarkoitus leipoa itselle talviautoksi, niin saa nähdä miten käy. Leimaa tässä onneksi on valmiiksi, niin ei tarvi mitään leimaremontteja alkaa tekemään, mutta saa nähdä nyt miten käy. Joo, tuli tuossa vähän nyt tätä taunusta oijottua, mutta sitten lisää myöhemmin. Ja tässä on siis kone, mikä siihen on tulossa. Että tämä siis on tuo 1.6 OHC samanikäisestä taunuksesta. Tämä kone on aikaisemminkin näkynyt mun videoilla, kun tämä on ollut siinä farmari eskortissa. Että joo, tässä on nyt tämä MT-75 laatikko tämän jatkeena, mutta joo, tämä kone tosiaan tulee tuohon taunukseen, että siinä on siis otteessa 1.6 kone. Ja, joo, mutta jossain kohtaa mä kyllä ajattelin tuon taunuksen pistää eteenpäin. Se olisi vaan talviauto itselle ja sitten jossain kohtaa eteenpäin, että saa joku ostaa sitten itselle työn alle tai vaikka jardalle tai mitä nyt ikinä keksiikin, mutta joo, mutta sitten pitää joku toinen kone hommata sen tätä konetta. Mä en raski antaa mukana, että pitää joku toinen kone hommata siihen sitten. Tai myydä ilman konetta, mutta laatikon ja kardaanin nämä voin antaa mukana. Tai no, jos tuosta taunuksesta tulee hyviä tarjouksia, niin voin mä sen heti myyä, mutta osina mä en sitä ainakaan vielä myy, vaan kokonaisen. Että on laatikon mä voin myyä, mutta moottoria en, mutta siinä on 30.6. asti leimaa 2025 asti, että joo, niin sitten jotenkin varmaan kiinnostaa, mitä tälle koneelle on tehty, niin tässä on tuo kantta laskettu 6 milliä ja tuo on portattu kanavat ja sitten tuo on tuo nokka-akseli on 302 asteinen ja sitten tässä on tuon 2-litrasen koneen imusarja, se nyt ei ole tässä paikoillaan. Ja kaasari, mikä tulee, se on mikä tässä on aikaisemminkin ollut. Tämmönen 2-kurkkunen Weberi 3236 BGV nimellä kulkee. Että joo, tässä on vähän osia lainattu tuohon Audiin, kun siinä on samanlainen kaasari, niin pitää ne siltä ottaa pois. Sitten laittaa se Audin kaasari, kun se on kokonainen, kun siinä tästä puuttuu nämä ryyppyläpäät, mutta siinä tosiaan on ne paikoillaan. Ja joo, no, nyt sitä vähän saatiin oijottua sitä keulaa. En mä sitä priimaa yritä tehdä, mutta kuitenkin semmoinen, että pystyisi tieliikenteessä sillä ajamaan. Ja joo, mä en tiedä, mä joudun varmaan tätä konetta alkaa sovittaa sinne, kun tämä vissiin vähän pitempi tämä vaihelaatikko, kun se alkuperäinen laatikko ja sitä miten tuo vaihekeppi istuu sinne ja
Näin, että istuuko tässä, joutuu varmaan tämmöisenä sitten ruveta sovittelemaan sinne, että mitä muutoksia joutuu tehdä, mutta jos ei tämä laatikko sinne käy helposti, niin sitten joutuu mä pistän tuonne tieppään ja ostan sitten semmoisen, mikä on tuommoisessa autossa ollut, mutta joo, en ole kovin kova Fordin tietäjä, että se nyt varmasti monet mulle nauraa, että kun en joitakin juttuja tiedä, mutta joo. Joo, tämmöinen tilannepäivitys. Tuli joku pakollinen tarve nyt, tai joku aivotärähdys, että pakko nyt sovittaa tätä konetta tonne ja vaihelaatikkoa tonne koriin, että miten ne istuu. Joo, siis tää on vielä vähän karun näköinen, että mä sitä vielä vähän koitan oikoa, että kaikkein paras olisi, jos pääsisi jostakin romuuta-annoksesta leikkaamaan tuon osan irti ja tuohon hitsaamaan, mutta joo, kuitenkin, että miten tuo laatikko tonne sopii, että joo, se on kyllä aika iso tuo laatikkotunneli, että istuuko se sinne ja saako tuosta kaunuksen omasta kardaanista muokkaamalla ja näin. Ja joo, kiinnikkeet mä vaihoin, että tuolla autossa valmiiksi nuo kiinnikkeet, niin ne mä pistin sinne. Ja joo, niin joo, niin tämmönen. Mä nyt sovitan tätä konetta ja laatikkoa tonne, ja tätä tekniikkaa sovitan tonne koriin, että miten se istuu. Ja joo, siis kyllä mä en tiedä, että tämä kone sinne istuu, mutta se on lähinnä tämä vaihelaatikko, kun mä en ole itse tämmöistä asennusta ennen tehnyt, mutta joo, katsotaan miten käy. Kyllä mä vielä tämän koneen tuun nostan pois tuolta korista, kun pitää tehdä perushuoltoja tähän vähän jakopäätä yömässä ja kasata loppuun, mutta joo.